boostaa mut, Markku. Meillä on 4 bossia! Miks meillä on 4 bossanteria? Miksi et sä boosta? Mä en boostaa sua enää ikin. Mä en kyykkä. Sä et ollut kyykkä. Mitä vittua?! Niin hyvin kaikki kyllä nyt Monttela hallussa, että kyllä kannaa törkeästi voraa tosta läpi. Hetkinen, näkee sit seinän läpi, kaveri. Onko totta? Näkyy, kato, bossin siitä. Mikä tää on? Älä. No CS2 ei enää näy, mutta tää on kyllä nyt valitettavaa paikkaa, koska tästä kyllä Pikusella pitäisi joka ikinen kerta saada se tappo. Sen saa vuorovoimaa miettiä. Miten se clearaa ton kulman noin hyvin? Oho! Tää! Tähän vittua! Anna. Ruutu, mä tiedän, mä otan aina kun mä ostan. Punainen! Me saatiin punainen! Mun ensimmäinen ikinä punainen, mikä on 3 euroa! Paljon tää! Mä sanoin, että keissit on tänään lämpöisenä! Tää on 50 keissi! Kama! Nää Ilen antamat keissit oikeesti maksaa hunajaa. Shoutout Ilelle. Shoutout vittu Ilelle. Paljon tää on. Paljon. Mikä kunto? 50 euroa! Me ollaan rikkaita, pojat! Me ollaan rikkaita! IL, Aleksi on hengissä edelleen. 13 sekuntia se pommi pitää pläntätä. Ja se pitää pläntätä saitille. Tämä tietää myös Aleksi pudottaa Jakemin ja tietää, että Navkki myös plänää. Ei kuitenkaan lähde hakemaan tässä ihan suoraan tota fragia. Ja klutsi sieltä Aleksille otetaan se! Se otetaan nyt! Sieltä se tulee. Ei ollut 1v3, mutta kyllä me 1v2kin otetaan ja viimeinkin Aleksi onnistuu sen klutsin ottamaan. Nousee 8-4. Resi muuten lähestyy James Bondia 005, mutta ei haittaa, koska Aleksi näyttää, että kyllä täältä pystyy näitä frageja ottamaan. Kyllä mä tos mietin tos 1-1 aikana, että kyllä nyt yhden tällaisen soisi Aleksille, että niin hyviä yrityksiä oli jo siinä verti tuossa kiinni. Harmiks vaan ihan loppuun asti niitä ei saatu vietyä. Nyt sitten, miksipä se ei tässä toisessa kartassa ottaa erittäin tärkeän 1-2. Todella hienosti pelattu. Oliko se nyt 2-4 sitten alusta kun se lähti, mutta siinä oli vähän se ongelma Apexilla, että kun Savu ei ollut Don Ancientissa. Täytyy vielä sanoa tosta Ancientin seinän väristä kanssa joku helmi läppä, mutta mä jätän nyt sanomat sen, kun mä oon nyt viljellyt liikaa. Mut se on rehellistä duunia, kun viljelee. Onhan se. Onhan tää kääriämappi, onhan. Okei, mun täytyy myöntää kyllä, mä en ollut valmis tolle. Sä syötit toi ihan lapaa ja silti mä huitasin ohitte. En ollut valmiina mä huomasin, tälle. että sä et ottanut sitä, niin oli mun pakko sit paljastaa. Mä ajattelin ihan, että me puhutaan vielä niin, hei mä oon vammalasta kotoisin, me puhuttiin niittämisestä tässä kohdassa. Sitten kyllä Nikolta henki, ei Roechain positio on mitenkään tästä arvaa. Miten Roy ei näe tota? Aivan käsittämätöntä. Niko. Sitten heitettiin kauttamerkki cheer ja sitten hinkattiin toisiaan. Ei meillä ole moderaattoreita kanavalla. Tää on aika harmillinen juttu. Totako mun pikkuvelikin teki se pelasi Growtopia? Varmasti. Mitä vittu, okei. Nyt mä näen sen taas ihan erilainen se. Mut kyllä sekin niinku jossain tuntuu, tietsä? Mitä vittu? Niin! No niin. Kun ei paremmasti tiennyt, tietsä? Joo, tuntuu varmaan joku, näet joku Growtopia ukkeli hinkkaa kaikki. Okei, vittu! Hei, ihan oikeesti. Ei, mitä vittua. Tuntuu varmaan ihan tuntuu varmaan ihan I cannot play this game anymore. I cannot focus. Siitäkö se kaikki lähti? Vittu. Oi. Tappaaks toi meitä? En haluis flexaa. Pelaan tää peliä yhdellä kädellä ja mä vaan tuhoan. Vika on täällä. Siis ei tässä mitään, ei hätää. Mä hoidan. Mä tarvitsin vähän. Älä vittu tapaa mua vittu vasik! Ei vittu vammanen oikeesti tää vitun. Thank you man. I could just around and you fucking kill me. Ainakin. Konteil kai nyt midis. Delppali jäi. Mä sanoin ehkä midi. Semmonen niinku ehkä. Mä sanoin delppali ehkä. Vittu. No sori oikeesti, sori. Ei mitään, mut
Eikö sä et infoa sit se, että... No mä infosin! Päättää, mitä sä teet. No kun mä infosin. Hei, nyt pidetään B-lukossa. Voiko sä olla 2? Jaa, on pyhällä. Voi yllättää, kun ei ole nyt info siltä, että mistä vastustajat löytyy, niin tässä voi mennä, mutta kyllä onkin tilanteen, miten toi on mahdollista, miten sä ammut ohi? Be careful for pushing. No voin oikeesti pitäis olla, tai kun mun pitäis olla hyvä netti, en tiedä, mut ei oo, niin mä en ymmärrä. Mut kai täälläkin voi pelaa. No vittu kun ei edes lähde naatti kädestä. Flash B. Mitä? Mä edes näe mitä mulla on kädessä. Vaikka toi. Short. Mitä vittua? It's B. I'm coming slowly from monster. No ei se nyt koneesta oo. Short, go push. Go push together! Mä en voi pelaa! Mä en voi pelaa! Vittu toi mylväs toi oma. Fragii vielä tosta tilanteesta Aleksille, et maistuu. Nämä otetaan. Nyt on kyllä saatu Aleksikin hereillä. Vähän vaikea MP9 kaasu oli JKM vastaan tossa kärkeen, mutta sen jälkeen niin ihan loistavasti paikattu tää tilanne. Ei tarvinnut hetrikkiä edes tossa lutsitilanteessa.